Tässä videossa lähdetään Karstulan kyläkisoihin ajamaan Viiatilla Ojajärven Topin kanssa. Pikkusen kanssa katsotaan meininkejä, kun tuota autoa laitetaan sinne kuntoon. Tämän kuun lopulla ajetaan Virroilla Kinkku JM. Se on kaksipäiväinen kauden lopetuskilpailu. Siihen tosiaan vähän niin kuin aina päättyy jokkiskausi. Jaetaan kinkut. Siellä on finaalisteille aina kinkkuja ollut palkintona. Joo, Kinkku JM:ään tulkaa kaikki vetämään. On hienot ravit ne ja nyt mennään sitten videon pariin. Tää on jotenkin rusikoitu tämä jyly. Mitä? Tää on jotenkin vähän saanut selkää. Mä oon vähän jokkihdammia. Vittu mikä pakopu. Häh? Omia tämä pakoputki, nyt rupas oikein kahvittamaan. Kattotahan sitä pakoputkia oikein niinku porukalla. Mikä tuos nyt on? Musta kyllä tuntuu, että tässä vasemmassa takanurkassa on joku ongelma. Voi olla. Kun ei tallihinkaan. Niin löysikö jostakin vian, että se ei käänny? No tämä nyt ainakin. Pieni välyys. Niin. Joo. No, siellä on vähän löyhä pyörälaakeri. Siellä on vähän löyhä pyörälaakeri siellä, mutta... Eikä olisi tuosta nyt jäänyt kiinni. Ei, koitetaan vähän laitella tuota etujousihommaa uusiksi, niin eiköhän se siitä. Se välttämättä ei oo se vika siellä. Ei välttämättä ole alakerran ongelmia. Sä oot laittanut tänne vaseliin. Karstulaan pelipaikoille saavuttu. Mä jätän kärryn tähän. Mennään varikolle, Topi on siellä jo auton kanssa. Tämän väliin pieni mainoskatko. Yllätys, yllätys. Tätä videota sponsoroi Car Vertical. Car Vertical on tällainen sivusto, mistä sä pääset selaamaan erilaisia autojen historiatietoja. Pitääkö kilometrit? Onko se kolaroitu? Onko se ollut taksikäytös tai muus liikenneluvan alaisessa käytös? Car Vertical etsii tietoja vakuutusyhtiöiltä, autovahinkokeskuksilta, Trafilta. Mulla on tässä tällainen esimerkkiauto teille. Yllätys, yllätys. Roveri. Range Roveri. Selvä. Heti kun sä avaat tämän sivun, niin se näyttää sulle, että tämä on Rieseliä 07. Ei ole varastettu. Käyttötarkoitus on ollut niinku sen mukainen, mitä pitääkin. Matkamittaria ei ole ruuvattu. Taloudellinen oikeudellinen tila, siinä ei ole mitään. Mutta täällä lukee, että täällä on ollut vahinko. Ja mitä se täällä on tapahtunut? Tämä on siis Suomessa tieliikenneajossa tälläkin hetkellä tämä auto. Siellä on näköjään se joku Irmeli lähtenyt käymään kaupassa ja naapurin Pate on sitten täräyttänyt kolmion takaa ja Range Roverista on mennyt etuumpion rikki ja vähän tullut keulahan vahinkoa käytöstä. Joo, ei tietoja ajoneuvon epäasianmukaisesta käytöstä, ei ole varkauksia, matkamittari on hyvin todennäköisesti ok, koska siinä menee tollanen ihan fiksun näköinen tollanen linja, että sit ei mee, se ei mene ylös tai alaha. Tosiaan todella paljon tietoa autosta ja jos sä oot menossa ostamaan autoa, niin käytä ehdottomasti tätä sovellusta. Mulla on totta kai Car Verticaliin teille alennuskoodi. Se löytyy tän videon alaosasta ja se löytyy myös tosta. Käytä sitä, mene heti katsomaan miten sun auto, että onko sitä vahingoitettu joskus. Tai sitten jos oot menossa ostamaan jotakin uutta peliä, niin tämä kertoo sulle varmasti sen auton salat ja kertoo, että mikä sen syvin sielu on. Ei mitään, mennään takas videon pariin.
Ei mitään, 10 lämmintä ja hyvin kostiat kelit ja... Aleksi, miksi sun auto on täällä? Muutenkin, jos tuota autoa kattoo, niin voi sanoa, että on peli. Mennäänpäs. Onko ollut rentouttava matka? Ootko nukkunut koko matka? Vähän oot nukkunut. Aivan hyvin maistuu, joo. Piti päästä ohi. Piti päästä. Ja... ylivoima. On, on. Onko ne niinku pääasia näitä alkuperäisiä? On, on. Pitää niinku näyttää, että kyllä täältä tuloa, jos on tullakseen. Oli hyvä päästä. Oh, se on niinku mikroautolla ajelisena. Hyvä. Ei tarvitse kuin laskia. Ei oo enää alakerran ongelma. Mitä lähdössä tapahtuu? Rengas! Rengas? Ei tällä! Joo. Annetahan lähdös, tasoitusta ja ajetaan ohitte sen. Niin niin.
aika tyytyväinen, hienosti kyllä meni. Hieman saa tulemaan siinä semissä viivasta. No ihan kato. Ihan siinä tässä, että tumppaako vai ei. Joo. Ei vaan yksinkertaisesti, niin on liukas. Mä odotin jotain ihan mahdotonta heittoa tuohon ekaan mutkaan. Joo. Ei siellä oikein tilaa. Ei. Ihan tukas oli. On on. Ja se on niin paha, ettei sitä pääse enää. Siellä on yksi ura. Mutta hienostihan se meni. On on. Ei voi kyllä moittia. Aivan hyvä. Siirretäänkö penkkiä? Siirretään penkki. Päästää Topi. Hyvä. Niin sen pitikin olla. Hyvä. Ei me ihan mihkä sattuu niinku muilla. Vai miten sä sanoit? Ei siinä mitään alkuerää ajettu. Hyvä päästelle. Kyllä. Hyvin kääntyylöä ja ei siinä mitään. Olisi Kiviniemi Joni eikin pystynyt sitä pikkuisen härkkiä, mutta ykkönen, kakkonen, kolmonen tosiaan meni suoraan välieriin tuosta. Niin mitäpä sitä turhaa sitten. Ei mitään, tästä jatketa. Hyvä lentävä lähtö, että täällä sitten tuosta niin on pakkosta. Joo, niin on. Joo. Eikä kennakkaan kerinyt reagoida. Joo. Harrikin on tuossa kuusilmänen, ei se mitään. Niin ei sekään näe mitään. Kyllä on kastelevaa sadesta. Eilisen ja Kiurun verran vastaan. Joo. Menikö Ruuttulan auto kaupa? Ei yhtään vierasta. Joo. Se oli se mun vanha. Niin oli. Joo. Laatikko ja moottori siirtyi 2 senttiä eteen. Ihan tosi. Joo. Joo, joku, vähän tekemistä kuule, saadaan pykälä palaamaan siellä. Joo, ajoiko joku meidän havi vai? Joo. Nytkö toimito? Thank you.
välierä ajettu, ykkönen, kakkonen, kolmonen meni A-finaaliin, elikkä niin sanotusti pytty on tältä päivää ainakin varma. Pakko olla kyllä tyytyväinen, koska nämä syksyn kilpailut on mennyt niin penkin alle, niin aivan jees. Tietenkin nyt on sellainen tilanne, että siis kakkonen ei mennä pysy kuinkaan päin päällä, niin se luo pikkusen haasteita, mutta tuota niin koitetaan tästä lähteä kurnuuttamaan. Ei siinä mitään, kisa on ajeltu, kotia saavuttu. Puoli viiden mais päästiin starttaamaan jo kotia päin Karstulasta ja mun mielestä se oli kyllä niin kuin tosi hieno juttu. Tosi hienosti karstulalaiset veti kisan läpitte. Oli kumminkin aika paljon kuskia niin kuin näin syksyn kisoksi. Ja homma kyllä rokkas hienosti. Ei muuta kuin iso kiitos vaan järjestäjille. Autostahan oli mun ja Topin 10 suojaa ja 1 tarjous. Ja se arvottiin sitten ja Topin suojahan sieltä nyt tuli. Tuli kumminkin, kyllähän niin kuin vähän tuurit meidän puolella oli siinä, kun 10 suojaa tehtiin, mutta auto on muuten erittäin kilpailukykyinen näihin kyläkisoihin. Nyt kun Topi on keulan laittanut viimeisen päälle ja pikkusen takapäätä, niin oli bueno päästellä. Siis todella hyvä auto oli ajaa nyt. Älyttömän iso hatunnosto kyllä Topille, kun jaksoa laittaa ja mukava kisapäivä oli kyllä. Seuraavat kilpailuthan on sitten niin kuin ensi viikonloppuna on Legendsin sodasarjan kilpailu Kokkolas ja sunnuntaina olisi sitten tuolla Lappeenjärvellä kisat. Tää oli tällainen video tällä kertaa. Älyttömän iso kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava, tykätä videosta ja palataan sitten seuraaviin rallituksiin.